Moi, Esko tässä. Hibernian Cycling järjesti ekstrana tuohon Bianchi Cup-setin loppuun, eli Etelä-Suomen pyöräkisojen Cupin loppu vielä yhden ekstra lähdön. Ja se oli tuolla Porvoossa Kullonkylällä Premier Park-radalla, joka on normaalisti autokisoihin tarkoitettu rata. Eli tämmöinen aika lyhyt ratakisa, vähän niin kuin kriteerium-tyyppinen. Suht paljon kuitenkin oli löytänyt jengiä sinne paikan päälle, vaikka tämä tuli vähän niin kuin ylimääräisenä ja kaikki sitä on ollut huomanneet edes tiedottamisesta. Ja muutenkin keli oli semmoista 8-9 astetta, ettei kauhean lämmintä. Meidän lähdössä, missä oli kategoria 3-4 ja harrastajia, senioreita ja junnuja, about 30 kuskia, niin siinä oli 15 kierrosta, eli aika lyhyt puristus. Ja alussa menikin tosi mainiosti ja tuntui, että tämä on hyvin kevyttä, ei siinä sen kummempaa. Ja ihan mielelläni olin siellä top vitosessa niin kuin kärkipäässä ajamassa. Tässä näkyy yksi tämmöinen just niin kuin hankalista S-mutkista, johon ei meinannut löytyä millään sitä, että miten se ajetaan. Ja hyvää linjaa ei itsellä, mutta ei kyllähän muillakaan. Ja siellä oli paljon tämmöisiä pieniä pätkiä, että vaikkapa tämä kohta, niin tuohon hiekalle oikealle, niin siinä, oliko se viimeisellä kierroksella vai tokalla viikolla kierroksella, niin yksi kaveri vetäsi. Ja mä itsekin jouduin noissa mutkissa niin pari kertaa jarruttamaan aika hölmösti, että et onneksi ei nyt ollut vaaraksi muille, mutta oma vauhti meni ja sitten kauhean kaahaus, että saa kiinni. Stillkuvat on Antti Ruotsalon, joka on useammassakin pyöräkisassa kiertänyt kuvaamassa. Nämä kuvaajan penkalta kuvaamat kuvat lukunottamatta staattista maaliviivan vieressä olevaa kameraa, niin nämä on itse asiassa Hannu Saarisen videolta, ja Hannulla on YouTubessa aika mainio kanava, jossa on paljon kestävyys ja muuta urheilua, niin käykää kurkkaamassa se kanava ja kiitokset näistä lisäkuvamateriaaleista. Neljätoista kierrosta meni itse asiassa oikein kivasti tässä näin, mutta jotenkin sitten kävi sillä lailla, että vaikka 14 kierrosta meni ihan ongelmitta, niin 15 eli viimeisellä kierroksella pikkusen porukka nosti painetta, ei paljon, mutta sen verran, että huomasin, että nythän tässä niin kuin jalat loppuu, että ei tästä tukkaakaan mitään. Sitten se jotenkin vaikutti mulla niin kuin päänuppiin, että tuli sellainen fiilis, että no ei helkkari, ei tämä onnistu. Semmoinen hölmö harvemmin tulee niin selkeästi semmoista vähän luovuttamisen kokemusta. Ja eihän sen jälkeen ainakaan jaloista löydy yhtään mitään. Siihen asti mä olin kuvitellut 14 kierrosta, että tässä taistellaan podiumin paikasta. Mitähän meitä olisi ollut siinä 12 suurin piirtein siinä pääjoukossa. Sitten se muuntuu siinä meni ja mä jäin siihen, olisiko ollut numero 13 tai jotain siinä porukassa. Ei ollut kuin parisataa metriä maaliin, mutta sitten mä siinä vaan hissuksiin laskettelin maaliin, kun ei muutakaan ollut oikein tehtävissä. Mutta hyvä rata, hyvät järjestelyt, hyvä kisa, hienosti oli kenttämestari radan siellä putsannut ja muuta, niin toivottavasti päästään ensi vuonna uudestaan. Että olihan se kaikin puolin kiva, että jos niin tuommoinen oma pieni hölmös siihen tuli loppuun, niin se nyt kuitenkin oli aika pieni juttu tässä kokonaisuudessa. Muuten oikein siisti, hieno skava. Ja jonoon!